Kävi melkoinen myrsky pari vuotta sitten, vaan kun sitä jo 3 vai 4kin, niin tämmöistä painavaa kuparilevyä, mitä tuo katto on, niin myrsky sen kyllä vei mennessä. Ja se on nyt paalattu toveriseksi. Muutenhan toi kuparikattohan patinoituu vihreäksi, kun se oksidoituu. Se on ollut tietysti semmoista punertavaa muuten, se metalli. No joo, ja se näkyy sitten tuo kaupungintalo siellä kauimpana myös. Vähän korkeampana rakennuksena. No joo, älä tästä suoraan jo vaan. No varmaan kun. Mä otan silmät kiinni. Kädet silmät. Kun jos ajatte Eckeröhön, niin joka toistakymmentä kilometriä kaupungista, niin se on semmoinen kapea pitkä järvi, joka on heti siinä tieseuraasta järven rantaa varmaan kilometrin verran. Tuutte näkee, jos ajatte sitä kautta. Sitten yksi nähtävissä on muuntaja tuossa vasemmalla. No joo, leikki sikseen. Tuossa on sitten minun konttuuri tuossa. Valitettavasti ei tuossa uudessa osassa, mutta tuossa vanhassa. Niin. Milloin sä pääset uuteen osaan? Sitten kun raho joskus, jos sillä ei tapahtuu. Mutta tuskin niin onnellisesti saa tapahtua. Paloasema jäi tuohon vasemmalle. Se on siinä ollut 10 vuotta ja edellinen vanha paloasema, niin siitä ei se palannut kyllä, mutta siitä tehtiin musiikkiopiston rakennus. Vähän epätarkoituksen mukainen. Voidaan vaikka ottaa tästä vasemmalle vielä ja sitten tulla takas samaa reittiä. Kun... Mikä toi punainen tossa on? Mitä tulitte tänne sitä liikennepäristöä? Sitä lukee tekniska värkkiä. Kuinka paljon on Ahvenanmaan pinta-ala? Pinta-ala en muista kyllä mikä on tässä maapinta-ala. Olisiko se? Se voi mennä kyllä ihan pieleen tää mun arvio, mutta... Ja jos kartasta olette kattonut, niin onko niinkään paljon sitä luokkaa ehkä. Mutta siitä johtuu, että saari on hyvin rosonen, niin sitä maapintalaa sitten niin kerry niin paljon, mitä tuo äsken voisi kuulostaa. Tai antaa aihetta ajatella. Tästä oikealle. Täällä on ihan oma pieni lentoasemakin tuossa parin kilsan päässä. Aika, no joo, ei se nyt kovin ahkarassa käytössä, mutta kyllä 5-6 vuoroa päivittäin lehtiä siitä. Tässä on sairaala vasemmalla. Oikeastaan ei keskussairaalasta voi puhua, kun tämä on Ahvenanmaan ainut sairaala. Ja sitten tämä on nyt aika monipuolinen sairaanhoito, vaikka onkin näin pieni paikka. Niin. Ja sitten maakuntahallitus rahoittaa, että se itse nämä joutuu kustantamaan. Täältähän maksetaan ne verot Suomeen ihan niin kuin mistä tahansa muualta Suomessa, että verotus on niin kuin tällä lailla ihan tavanomainen, ei ole omaa verotusta täällä päin. Olen siitäkin puhunut, mutta pelkään, että menee nurin koko firma, jos siihen ryhdytään. Koska, tästä vaan oikeellista, koska tuota... Maakunta saa vuosittain tietyn summan rahaa Suomen valtiolta, muistaakseni 0,45% bruttokansantuotteesta. Se on koko lailla samaa luokkaa kuin mitä täältä maksetaan valtiolle veroina. Ehkä hiukan enemmän, että voi olla, että Ahvenanmaa on niin kuin juuri nettosaajan puolella. Mutta muutenhan tämä on niinku, ja vieraat kun kävi, niin ne huvitti, kun ne sanoi, että tuota niin
ja lähtee nyt sitten takaisin Suomeen. Tulee niinku Suomeen ja Suomen kulttuuriin ja kaikkeen tähän, tai sitä vaan jätään suoraan eteenpäin. Vaanko huomaamatta? Tuntuu välillä, että niinku mennään veden päällä.